TPS vuoro tulla. Rönnberg. Inter kasvatti pelaa Kasper Hämäläisellä. Hämäläinen hienosti kai vielä syöttää Rönnbergin. Rönnberg nousee boksiin. Lähti haastamaan. Ceesay on mies paikallaan ja onnistuu tämän tilanteen hoitamaan. Gambialainen iski veikkausliigauransa aikana. No, kyllä se voi vielä jatkuakin. 34-vuotiaana. Mahdollisesti vaikka ensi kaudella TPS:ssä. No, ei mennä siihen nyt, vaan nyt tulee Toni Lehtimäki. Lehtimäki lähtee laukomaan. Hänen laukaus epäonnistuu. Ja Miros Vanenstöcker näyttää siinä oikealla, että olisiko voinut ehkä syöttääkin. 30 veskari. Eipä sitä hirveän monta vuotta ole, kun Jere Koponen oli vielä nuori lupaus Interissä. Nyt jo 30. Lakkamäen keskitys tulee Roihalle. Roiha pudottaa Daniel Rantaselle. Janne Laiholta fantastinen torjunta. Tämä tilanne tulee kun se kuuluisa. Mutta niin, se tulee todella yllättäen, en tiedä mitä sanotaan, nyt oli hakemassa. Tulee todella yllättäen tämä ottelu paras paikka, mutta tähän tapaan Janne Laiho venyy upeaa torjuntaa Daniel Rantasen yrityksessä. Kahden miehen muuri TPS oli siinä, sen takana on sitten Olli Valto ja Tino Palmasta pomppimassa. Häiritsemässä näkökenttä, se lähtee painavasti se Ristolan laukaus jälleen, mutta hieman menee yli. Ennen kuin mennään Jepsin kokoonpanoon, niin katsotaan tämä TPS:n vapaa potku. Daniel Rantanen jälleen pallon takana. Sisäänpäin kiertävä pallo lähtee sieltä, tulee hyvän näköisesti. Jeps voittaa etutolpalla ensimmäisenä, mutta tuoka tolpalta pääsee maalia kokeilemaan Roope Pakkanen, mutta Pakkasen viimeistely menee hiuksen hienosti ohi takan tolpalta. Laitapakilta toiselle, Joonas Lakkamäki. Rönnberg. Rönnberg haastaa boksiin. Tulee hyvä pallo Simo Roihalle, mutta Roihan pusku vaikeasta asennosta epäonnistuu. Herkko Kuosa tulee tähän oikean wingbackin paikalle Meriläisen tilalle. Ville Ahola sitten kymppialueelle Mehmetin rooliin. Rönnberg kaatuu. Kaatuu kuitenkin boksin ulkopuolella ilmeisesti. Tästä tilanteesta TPS-pelaajat ovat aivan eri mieltä. Avustava ero tuomari on sitä mieltä, että pallo viedään 11 metriin. Mitä luultavimmin pallo tullaan viemään pilkulle, kun siellä Simo Mynttinen ja Juho Nieminen käyvät oman keskustelunsa, ja näin on. TPS saa rangaistuspotkun. Simo Roiha näyttää astelevan rankkaria ampumaan ja hakemaan kauden 7. osumaa. Nieminen antaa Roihalle luvan. Roiha, varma viimeistely vastakkaiseen nurkkaan, mihin Laiho hyppää. TPS on siirtynyt tässä ottelussa 1-0 johtoon. 55. peliminuutti. FC Lynx kasvatti. Iskee kauden 7. osuman varmasti 11 metristä. Ja Hassan Sessa antamaan Jäpsin tämän ottelun toista kulmapotkua. Sisäänpäin kiertävänä oikealta. Vasemmalla jalalla Olli Valton päähän tulee hyvin. Jo Valton pusku on lähellä takatolppaa, mutta ei vaarallisempia tilanteita Jäps ole näistä kuitenkaan pystynyt tekemään. TPS on puolustanut nämä hyvin. Ainakin tähän mennessä. Katsotaan miten käy nyt. Hassan Sessai pitkä pallo tulee siis sieltä kohti. Pallo on ylärimassa! Pallo on ylärimassa! Heti kun pääsin sanomasta, TPS on hyvin nämä puolustanut ainakin tähän mennessä, niin Jäps saa luotua todella vaarallisen maalipaikan. Nyt Kaijata ja Linus Rönnbergin ikävän näköisesti juoksurannan pintaan. Toivottavasti ei Rönnbergillä käy pahemmin. Kyllähän siinä tilanteessa kättään loukkaa. Ottelu kuitenkin jatkuu. Ja Rönnbergiläis kotiyleisölle takättää yhteen, kun Ristola lähtee ottaa vauhdin. Lähtee laukomaan, se tulee päin, se pomppii, mutta Koposen. Se on hallittu pomppu ja hän tietää, että hän ehtii tuommoisen pikkupompun vielä ottamaan. Nyt Ärilältä tarvitaan hyvä pallo boksiin. Siellä on Valto, siellä on Ceesay, siellä on Palmasto, siellä on myös Aleksi Ristola. Ja myös Ahola ja Kuosa hieman sitten pienempää osastoa näiden miesten rinnalla. Ja kartaa tulee Samba Bengan päähän. Siinä on Hassan Sessain paikka laukkoa Simo Roiha. Päänsä kanssa edessä ja Jäpsille ottanut kolmas kulma. Ja Kingin johdolla järvenpäläisyleisö laittaa jälleen kättä yhteen. Hassan Sessai pitkää sivurajaheittoa
heittämään. Sieltä se tulee. Tulee hyvän näköisesti boksin, jää pyörimään. Pääseekö sieltä joku laukomaan? Ei pääse, vaan TPS pystyy tilanteen purkamaan. Ärilä laittaa jälleen palloa sinne. Siellä on Valto, siellä on siis Hassan Seessajon tilanteessa. Paitsi on puolella ja tilanne kuivuu kasaan järvenpääläisten osalta. Kassan vie pallon kohti kulmalippua. Roiha. Savage, pääseekö laukomaan ottelun ratkaisemaan maalin? Ei pääse, mutta hankkii siitä tilanteesta kulmapotku, joka myös maalin ohella kelpaa TPS:lle erinomaisesti. Yritän täällä vielä omaa näyttöä niin saada toimimaan, että tietäisin paljon lisäaikaa pelattu, mutta ei kannata maalle vihitellä olemaan paketissa. Ja näin se on juurikin paketissa, kun Juho Nieminen viheltää pilliin 3 kertaa. Tai puhaltaa pilliin 3 kertaa luonnollisesti. TPS hakee 3 pistettä. Järvenpäästä 1-0 voitolla Simo Roiha, tämän ottelun ainoa maalintekijä. Rangaistuspotkusta.